Moi. Tässä on Muru. Me ei ole vielä ehditty keksiä sille mitään nimeä. Se on 9-viikkoinen pentu ja painaa noin 800 grammaa. Se tuli meille 4.3. maanantaina. Ja tää on yksityiseltä ihmiseltä hankittu. Ja me mentiin paikan päälle tarkistamaan mun ystävän kanssa tietenkin pennun olosuhteet. Ja me nähtiin sen edellinen aikaisempi perhe ja sen emä ja kaikki. Siellä talossa oli lapsia. Ja kaikki näytti olevan oikeasti niin kuin päällinpäin kunnossa. Ja kun se pentu oli ollut meillä niin kuin sen illan, niin se puklas. Ja mä ajattelin, että kyllähän pennut puklaileekin välillä normaalistikin. Ja ei mitään, me mentiin nukkuun ja eka yö meni ihan hyvin. Mä lähdin aamulla töihin ja mun ystävä jäi huolehtimaan Murusta. Ja sitten jossain vaiheessa päivän mä sain viestin, että Muru olisi oksentanut niinku 7-senttisen madon. Ja mä säikähin tietenkin siitä tosi paljon, koska hänellä piti olla kaikki madotukset kunnossa, niin kuin kuuluukin. Ja me oltiin saatu eläinlääkäritodistus. Ja mähän sitten heti aloin seuraa sitä tilannetta ja hankin uudet madotuslääkkeet. Ja siinä meni niinku 2 päivää ja se tila oli silti vielä, että hän oksenteli ja buklaili matoja. Ruokaa meni niinku tosi huonosti, että me yritettiin nesteyttää pipetillä, ruiskulla. Annettiin kaikkea ruokaa, ostettiin eläinlääkäristä sellaista pentujen ravinnetta, lisäravinnetta, mikä niinku on tosi ravintopitoista. Ja sitä me ollaan niinku melkein väkisin jouduttu syöttämään. Ja sit mä vein tän pennun keskiviikkona eläinlääkäriin. Ja enkä mä olisi ikinä ajatellut, että se tilanne on niin paha. Että mä vaan ajattelin, että Murut löytyisi niinku pari matoa. Mun sit se eläinlääkäri sanoi, että Murun vatsa on täynnä kokonaan matoja. Ja että sen ennuste on tosi huono. Ja että sillä oli jo 7% niin kuivumista sen kehossa. Ja sit Muru sai sieltä vähän niin kuin nestettä piikillä niin kuin ihon alle. Mut silti me saatiin niinku tosi huonot ennusteet ja meille sanottiin keskiviikkona, että seuraavat 2 päivää on niinku kriittisin aikaa. Me otin tietenkin yhteyttä pennun alkuperäiseen omistajaan ja ilmoitin tästä asiasta ja kysyin, että mitä ihmettä, miten tämä voi olla mahdollista. Ja hän ei osannut selittää ja hän on ilmeisesti virolainen, mutta asunut 20 vuotta Suomessa. Ja nyt mä tiedän, että joku sanoo, että sellaisilta ei kannata ikinä ostaa mitään. Mutta en mä halua alkaa epäillä jokaista ihmistä, joka on ulkomaalainen. Koska niillä oli tosi huoliteltu koti. Ja nämä koirat oli hyvinvoivia, niillä oli muutama lapsi. Ja kaikki oli niinku hyvin oikeasti, paremmin kuin hyvin. Ja nyt me ollaan sit sinnitelty tässä muutama päivä. Ja se eläinlääkäri varoitteli meitä kans tosta vesikauhusta, eli raivotaudista. Että jos koira onkin salakuljetettu Virosta ja se ei pidäkään paikkaa, että se on syntynyt Suomessa siellä kotona, niin voi olla mahdollisuus, että sillä on raivotauti. Tai että sillä itää raivotauti. Ja silloinhan me muutkin oltais vaarassa. Mut kun sitä ei voi selvittää millään tavalla. Eikä sitäkään, että onko se Suomesta vai Virosta. Koska mä en saa siihen omistajan enää yhteyttä. Mä oon laittanut hänelle tosi monta viestiä. Soittanut. Ja eilen mä sain viimeksi yhteyttä ja hän oli soittanut jollekin virolaiselle lääkärille ja kysynyt neuvoja. Ja sen jälkeen hän haukkui Suomen lääkärit pystyyn ja sanoi, että Suomessa vaan kaikki pennut kuolee. Ja sitten mä kysyin, että mihin sä viet sen lääkäriin, niin
sitten se sanoi, että se veisi sen Viroon. Ja silloin saman tien mulla niinku kiihtyi ääni ja mä sanoin, että et sä vois että sä et voi salakuljettaa pentua sinne, se on ihan laillista. Mä sanoin, että se ei todellakaan ole laillista, että murulla ei ole mitään sirua, ei passia, eikä sitä rokotusta. Että se on niinku laitonta kuljettaa se yli. Ja hän on sanonut, että hän voi hakea pennun takaisin eilen. Mutta mä en halunnut, koska en mä halua antaa enää sellaiselle ihmiselle, että se pentuu jotain, että on todennäköisesti hoidettu koko 9 viikon aikana mitenkään. Ja nyt sitten kunnan eläinlääkäri soitti mulle. Ja se kyseli tästä tilanteesta ton koiran olosta. Ja nyt kun ei ole varmaa tosiaan, että mistä koira on niin kuin peräisin. Eikä se voi todistaa sitä ennen kuin tämä koira on lopetettu. Ja että koira on avattu kokonaan. Ja mua pistää niin vihaksi. Totta kai mulla on tyhmä olo. Ja mä oon yrittänyt parantaa tän oloa. Tää on onneksi ollut tänään virkeämpi, mutta silti tosi uninen ja väsynyt. Et jos mulla olisi vaan edes 1000 euroa varaa, mä veisin tän niinku tehohoitoa, mutta sekään ei välttämättä pelasta. Ja sekin, että jos mä en saa mitään todisteita siitä, että tää on syntynyt Suomessa, niin ne lopettaa tän. Ja sitten ne avaa murun ja jos sillä ei olekaan mitään. Et jos se on ihan terve muuten, lukuottamat niitä matoja, jos ne lähtis pois. Ja sit se kuolisi vaan ihan turhasta, koska se on ihan viaton. Ja mä rakastan sitä niin paljon, että mä en tiedä miten mä pärjään. Ja mä toivon vaan, että kaikki menisi hyvin ja mä saisin tästä jonkun vastuuseen. Edes mahdollisimman pian. Ja se, keltä mä ostin tän esiintyi nimellä Marios K. Ja se asui Kontula lähellä Kivikko-alueella. Jos joku muu on ostanut sieltä pentui, niitä pentui oli 4. Tää on Chihuahua mäyräkoira miksi. Ja ne on syntynyt 3.1. 2013. Niin olkaa varovaisia kaikki. Koska ei ikinä voi olla varma. Enkä mä vieläkään tiedä, että onko tää nyt huijaus. Tälleen. Mutta en mä tiedä, mikään ei tuntuu näin pahalta pitkään aikaa ja tuntuu, että on mun vika. Vaikka mä tiedän, että tää ei ole mun vika. Mutta mä vaan haluaisin, että tää pennulla olisi hyvä olla. Niin, moikka. Moikka. Sanot sä moikka?